on se antero, josta joku on voinut kuullakin. Taikka olin siis. Siellä velipoika Kale tuvassansa odotteloo, että koska limusiini kurvaa pihaan. Emännällensä se sanoo, että oli luvannut mun muistoksi lähteä limusiinillä juhannusajelulta. Muistoseurosta se Jortsullekin puhu, kun sitä kuskiksi värväs. Jäi sitten tämä kyytti kokematta, kun tuli se lähtö vähän yllättäen. Mutta eipä suuresti haittaa, kun tuota autoa katteli. Tämä täs on Kalervo, siis velipoika Kale. Ja täs on äiteeni Lempi. Mitähän velipoika tuuma, kun äiteekin änkee mukaan? Äiteepä tietää sellaista, mistä Kale ei ole vielä perillä. Taitaa mennä poikien muistoseurat muutenkin vähän uusiin puihin. Noukka Samhan suuntaan kuin hävittäjä lentäjille. Ilma on kuin morsian. Mitähän pena tuumaa, kun se tämän näkyy? Kankela. Niin, kuka soittaa? Kuka? Tor. Muistanhan minä. Mäkö peruusin puheeni? Eihän nyt toki. Hyppää vaan junasta pois Kauhavan asemalla. Perhana. Taas yksi kyyritettävä lisää. Likakko sulle soitteloo? Joku terttuko se oli? Vähän siihen suuntaan. Tiennytkään, että sulla tällainen pirssio. Ei tämä mun oo. Mitä jos ajetaan Sylihärmän kautta, jos sattuis tulhon sukulaasia vastaan? No sähän sen sanoit. Ajapas kuski Ylihärmän kautta. Viime syksystä lähtien on syrän läpättänyt kuin lampaan sapaan. Meinaatko, että juhannusjuhli rauhaan? Eihän sitä tiedä, vaikka muljattaas oikeahan tahti. Katso, ettei käy kun anterolle. Mä nyt en ikään niin huonos kunnos olekaan, että mua pitäis ambulanssilla kuskata. Kyllä sai hävetä silmät päästänsä, kun se oli aivan kanttu vei. Eikä se mikään ruokamyrkytys ollut. Mutta eipä tarvinnut anteron viimeistä reissua hävitä. Harvinaisen komia loppu. Haloo, Lempi täällä. Lempi, joo, tulos olhan, keritä. Hiljana, aja pyörtänölle. Tiesivuun vai? Niinhän mä sanoon. Sano, näetkö sä saman, minkä mä? Mettä puskaa ja pöheekköä. Ne on vienhet sen. Niin minkä? Ylihärmän vaakunan. Ja tuollainen turhan aikainen mainosplakaati tuotu tilalle. Parves on paree lentää. Aika komiasti sanottu. Saavat härmäläisetkin ilmaa siipiensä alle. Täällä ennenkään on mitään siipiä tarvittu. Se tuli äiteestäkin kauhavalainen vanholla päivillänsä. Ajappas poika rautakauppaa. Me hoidetaan Kalervon kanssa yksi asia. Aja vaan, se on niin järpeinen, ettei sille mitään saa. Mm.
Mitä se nyt oikein meinaa? Härmä. Mitähän sun lellipoika Antero sanois, jos sun nyt näkis? Kyllä se oli Anterolle kova paikka, kun härmä joutuu limestänsä luopumaan. Tiedän vaikka... Härmä, perkeles! Oishan siinä pelkkä härmäkin riittänyt. Voitaiskohan me jo lähteä? Kattos vaan, niin ilmasotakoulu vielä lopetetaan ihan vaan lopettamisen ilosta. Ilmasotakoulu on ja pysyy. Siihen ei kuule tehoa edes atomipommi. Eikö sä oo kuule poika kuullu, että Pohjanmaalla kaikki viisaus on vanhoa sakuus? Usutatte vielä poliisit perään. Paskan marjat. Ne näin vanhaa akkaa viitti vaivouksensa ottaa. Antero olisi pysynyt paljon paremmin aisoissa, jos Maire ei olisi mennyt röntgeniin töihin. No hyvä se oli, että joku toi rahaakin taloihin. Sä teet. Sä teet sen teki. Että Antero kulki vieraissa. Ettei Maire saanut poikaa, eikä sen puolen vikkaakaan. Antero oli viikkokausia kuin pikkuinen porsas, kersana kun se tairasti sikotautia pitemmän kaavan mukaan. Mitä tuo nyt? Itte olit samanlaani. Mutta talo meni vierhalle, kyllä se oli kova paikka. No, ei se vihitty vaivo nyt, niin vieraskaan oo. Kurvaas kuski kuntokeskuksen pihaa. Mitä se nyt siellä? Mulla on vähän menoja. Menoja? Vanha lakaus. Ruokasin uskoa tuolla päivätanssissa toissa viikolla ja menhän vähän juonussumpalle kuntokeskukseen. Päivätanssi? Ja mulle niin valitit vaivojas, kun sua toissa päivänä lääkäriin meitä. Usko on niin hyvä viemään, että siinä ei kuule kulumatta. Mahtaa uskolla olla toivo, kaveri. Jättäkää tähän vaan. Ei tarvitse kiertää niin kaukaa. Heikää nyt ja juhannusta vaan teillekin. Vanha ihminen. Mitähän ne ihmisetkin sanoo? Lempi minun lemmityinen. Älä nyt, mitä ihmisetkin sanoo. Sinä olla niin ihana norikinell. Hei, katso koirasperhää. Hyvä poika, hyvä poika. Tule isi sykkyyn. Mennään takaisin äitin luo. Kuinka ihastuttavaa, että sinä olet täällä. Kysykö sinä poika, miksi sinulla on noin iso veskamatka? Se oli kuule niin tärinässä autonsa kanssa, ei se mitään hoksanut. Enkä mä puhunut meidän huomisista suunnitelmista sille mitään. Minä hankkia kukkia puska, ne saa mulla kauppa. Ja minä varmistin pastorilta aija. Hei, eikös tuo ole Håkani? Håkan? En minä näe kukaan Håkan. Eikö tuo kones tuolla, eikö se ole Håkani? Sääre lempi, ei Håkan, vaan Håk! Hei, nyt mennään! Hiljasta näyttää olevan. Mihkä se juippi on mennyt? Niin, mutta tuollahan on tuo antivariaatti. Siellähän on kirjojakin myynnissä, jos se on mennyt sinne. Päivää. Onko tästä kirjannyysiäisistä joku se runoilija?
Torsti Pellervo. Torsti Pellervo Petkeleen vaara. Onko nää Kalervo? On miestä nimellä nakattu Kale. Tämä tässä on Jorma. No, Torsti. Teikkö nää hyviä kauppoja? Ostin tämän vanhan virsikirjan, kun oma jäi kotiin. Tämä Topi, sanothan Topi, se on hengen miehiä. Sellainen filosofi, runoilija, etkö se ookin? Mä kirjoittelin Anteron kanssa takavuosina monta vuotta. Vaiheltiin runoja ja vaihti maailman menoa nettikaverien kanssa. Vaihtelitte runoja, kaskun ei kiiltokuvia. Käännyppä tuosta, haethan penajoukkoon. Onko parempi tietää vähästä kaikki vai kaikesta vähän? Sitä se Antero monesti pohti. No, mitäpä tähän sanoo Jortsu? Sekä että. Jortsu on oppinut Helsingin diplomaatiksi. Käänny tuosta oikealle. Ajathan tuota vanhaa tietä hautuumaata kohti. Mä olisin kyllä vaihtanut tumman puvun, jos mä olisin tiennyt. Ei me hautuumaalle mennä. Pena asuu siinä likellä. Kerkiä kyllä laittaa puvun päälle myöhemminkin. Jos sitä nyt edes tarvitaan. Mitä sanot? Kuinka sä nyt jo tulit? Ajattelin kävästä perunakaupalla. Eikö oo komia piirissä? Onko sulla jo joku kyytis? Etkö muista? Silloin oli vuosi sitten tukka ponihännällä. Mä tulin sille luvanneeksi Antero hautajaa siis, että muistoseura pidetään seuraavana juhannussa ilman eri kutsua. Luuletko, että joku ostaa perunoita juhannusaattoon? Kun on juhla ja juhannusilta ja ihmisillä hyvä tahto, niin maan päällä, kun Kauhavan lennostos, niin perunat käy kaupan kuin kuumille kiville. Pistä kyytiin vaan, niin katsothan kuinka äijän käy. Oli mulla pakettiautokin jo iskus. Pistä pena kyytiin, niin saat näyttää mulle myyntimiehen taitos. Sitä mä oon aina ihmetellyt, että kuinka Anteron perunakauppihat pärjäs paljon paremmin kuin Antero itse. Maire tuloo sitten kans. Vai pitää emännän tulla renkisen myyntityötä valavomha? Jos kyytiin meinaa, niin käyn edes vaihtamassa paitas. Likaat vielä penki. Mitä tämä nyt haittaa vähän multaane? Hai vaan Kale perunapussien takaa viinapullos, on mä sen siellä nähnyt. Eikä Raakkule, se on mennyt äiteelle sanomaan. No hei vaan kaikille. Vai suunnitelmat muuttuu? No en minä ollut kyllä perunakauppojen kannalta juhannuksena alun perinkään. No niin pojat, nyt on evhät omasta takaa. Meillä päin tappaa tällaiset tilaisuudet olla vähän erityylisiä. Uutta perunaa Matsompinmäeltä. Juhannuksen juhlatarjous, 5 € pussi. Pistä lujempaa. Tää oli mun ja Anteron yhteinen lempikappale. No, otappa kuule sillä. Pohjanmaan kautta. Mä en työaikana käytä alkoholia. Jaa, eikö kelapaa? Luuletko mun juottavas pöönhä? Se on kuule turha luulo se. Säästyypähän pahan päivän varalle, niinhän se Anterokin tapas sanoa. No tää pahoja päiviä tulikin sitten aika tiuhaa.
mä voisin oikeastaan ihan pikkusen ottaa, jos ei se tilaisuus ihan heti ala. Ota, Topi. Maakunta maksaa. Mäkin voisin ottaa kaveriksi pikkuusen. Antero oikein ikinä ollut kiinni tässä maailmassa. Kyllä mä tiedän, ettei teidän avioliitto ollut sellainen kuin sen olisi pitänyt olla. Sanoiko sen sulle, että se oli? Haihattelija. Antoi itseänsä käyttää hyväksi. Ei kaikista ole maata asumaan, vaikka olisi kuinka ison talon poika. Sehän oli... Bii. Et bii bii et biin biina, mehiläinen. Minulla oli koulussa aina kymppi ruotsista. Sairastanut pienen sikotaudin. Se vaan vaikuttaa joihinkin sillä tavalla, niin kuin sitähän mä oon aina sanonut. Sen ei olisi alun perinkään pitänyt mennä naimisiin. Sellainen vappaa sielu. Ootko nämä Maire samaa mieltä? Vappaani. Annapas mulle jotsut. Kattokaas pojat, itte pastori Lätynpaistos. Ja ei muuta kuin suunta kohti sotilaskotiyhdistyksen teltta. Mä taidan jäädä autoon ihailemaan tätä laajaa lakeusmaisemaa. Mitäs saisi olla? Muistaakos pastori, kun viime kesänä laulettiin karaoke ja veteraanien kesäjuhlissa? Laitetaanko täältä tämmönen yksi iso ja rapeareunainen? Ethän sä mikään veteraani oo. Pistä 4, maakunta maksaa. Mulla jäi yksi perunapussi ylimääräiseksi, et sä sattuisi tarvittamaan. Liino on luomua ehtala hevospaskalla kasvatettua. Et osta vai? No, pistän nyt niitä räiskälehiä, vaikka ei tämän kummempiin kauppoihin päästykään. Sanovat, että sun on pantu papin viralta pois. Minä päätin lähteä itse. Sanovat, että olisitta keskellä päivää. Ja siinä yksi räiskäle. Laitetaanko hilloa kanssa? Eikö siitä sakastinover raosta olisi voinut kattua, ettei? Kermavahto voisi tehdä terää. Kuule sinä, Kalerokattila. Tiedätkö, että himot ne on hiirelläkin ja diakonissalla tunteet? Papeista puhumattakaan. No, minä vaan ajattelin, että olisahan niitä nyt ollut vähän parempiakin paikkoja ja muita paikkoja. Älä sinä usko kaikkea, mitä iltapäivälehdistä luet. Oot sitten jättänyt isäntäs ja kersas. Luoja luoduista huolen pitää. Sitä paitsi minun vauvani on jo 20-vuotias niin, että joutaa opetella laittamaan ruokansa itse. Tilanne on nyt semmoinen, että meidän pitäisi pitää muistoseurat. Sinun pitää sitten soittaa maanantaina kirkkoherran virastoon. Niin, mutta kun ne pitäisi pitää tänään. Minulta ette siihen apua saa. Muista, että minä en ole enää papin hommissa. Kaarina? Oi, että et pääse hakemaan. Miten sinä nyt suoraan seinään sillä täräytit? No en kai minä nyt. Seinäjoelle asti taksilla. Vielä on muutama paistamatta. No, lupaan. Soitellaan. Kattos kun tuo poika, se Topi. Topi tuli tänne Oulusta asti Anteron muistoseuraan. Kale tuli luvanneeksi hautajaisis, että muistoseura pidetään tulevana suvena. Juhannuksena. Antero aina haaveili, että meidän pitäisi vuokrata limusiini ja lähteä Kauhavan juhannusjuhlille. Naisia kuskaamahan ja ottamahan kuppia. Kattelemahan aikuisviihdettä ja kuuntelemahan oikein kunnon musiikkia. Mitäs sitä muuta mies voisi kaivata valosana suviyönä? Niin, että Anteroa tästä saa syyttää, se tämän keksi.
omat muistoseurasi. Tavallaan. Tai siis ei. Me vaan toteutetaan Anteron haave. Meillä vaan on yksi ongelma. Niin? Kun ei olla oikein saarnamiehiä. Eikä tullut hautajaa siis tarkennettua muistoseurojen tarkempaa sisältöä. Ja kun tuo poikakin osti jo sen virsikirjan niin, että... Teidän pitäisi pitää muistoseurat tavalla tai toisella. Voisitteko te tarjota minulle tyydin kotiin seinään? Johan nyt toki. Iltahan on vasta nuori. Piankos mennyt siellä käytäis? Mutta minä en jaksa teitä sitten määräänsä enempää kuunnella. Ei, pidät vaan saarnat ja liturgiat yhemmän kaavan mukaan. Me sitten vaan kuunnellaan. Minä sanon pojalle, että tämä on sellainen pohjalainen perinne ja Anteron viimeinen toive. No, sovittu. Pysäytää. Tässä on hyvä paikka. Lakeutta kilometrikaupalla. Jos ei pajukkoa lasketa. Pojalle tiedoksi, että tämä on tällainen pohjalainen perinne. Että mitä suuremmalla lakialla seurat piretähän, sen suurempaa kunnioitusta se osoittaa vainajaa kohtahan. Hyvät ystävät, me olemme nyt kokoontuneet muistamaan ystävämme Anteron maallista vaellusta, joka meidän mittapuumme mukaan tuli päätökseensä aivan liian aikaisin. Meidän tulee kuitenkin muistaa, että maallinen vaelluksemme on lyhyt ja kuoppainen. Sanoisinko soratie ikuisesti asfaltoidun nelikaistan rinnalla. Me voimme kuitenkin luottaa, että ystävämme Anteron iäisyystie oli rauhaisa ja... Mä kysyisin pastorilta, velimiehen tietään, että mahtaako tosiaan olla niin? Että kuinka? Niin tuli vaan mieleen, että voisiko kaksin naiminen? Niin enhän mä nyt tiedä, onko sellaista tapahtunut olla sellainen raskaamman puoleinen synti, joka voisi tuon rauhaasan tien muuttaa ikuiseksi tulimereksi. Kuinka niin? Hautajaispappi vaan sellaista vähän maalaali, kun kuolemakin tapahtuu pikkusen hämärissä olosuhteissa silloin venetsialaisten aikana. Kai teillä on kuudes käsky tiedossa. Tekihän Jaakoppikin 12 poikaansa 4 eri naisen kanssa. Minkäs takia sen ei tarvinnut piitata kuudennesta käskystä? Ruben, Simeon, Leevi, Juuda, Dan. Ensin se teki niitä tenavia sisarusten kanssa, mutta kun naiset riitaantuu keskenänsä, niin se jatkoo sarjaa piikojen kanssa. Onkos seurakunnan mahtimiehillä ollut siihen aikaan eri käskyt? Raamatun sanoma täytyy suhteuttaa omaan aikaansa. Siihen aikaan moniavioisuus oli tavallista. Minkäs takia sitä sanomaa ei voi suhteuttaa tähän päivään? Koska spena on ruvennut hengen asiat riivaamaan, ettei vaan synni paina. Mä en ymmärrä, miksei mies ja nainen voisi olla pelkästänsä platoniseskin suhteessa. Mä tiedän, että Anterolla oli ainakin useampikin naiskaveri, johon kanssa saatto puhua. Meinaako penaa vaivata, että Antero olisi taivaas muuttanut mieltänsä ja veiskin Mairen penan nenänerästä het taivaan portiilla? Sen minä uskallan taivaasta sanoa, että siellä ei naisista tarvitse tapella. Tuo Kale voisi pitää turpaansa jo pikkuisen pienemmällä. Minä nyt leskenä, minä vainajan lähiomaisena sanon niin kuin asia on. Niin kuin se on. Että eivät suuret vedet voi... Miten se pastori menikään, kun me ollaan vähän niin kuin samalla vesillä pestyjä? Eivät suuret vedet voi rakkautta tukahduttaa, eivätkä virrat sammuttaa. No kun minä ymmärsin tämän niin kuin se on. Niin kuin se on. Niin minä sanoin Anterolle, että Antero armas, sinä saat vapaat kädet. Vapaat kädet, minä sanoin. Mäkin kannatan vapaata rakkautta.
kirkolliskokouksissa ovat tahallaan vääntäneet asian väärille urille. Mutta kun ihminen rikkoo kuudetta käskyä vastaan, jo hänen ajalliseen elämäänsä voi tulla paljon murhetta ja onnettomuutta. Mutta kun me katuen tunnustamme syntimme, saamme me armon ja voimme aloittaa elämämme uudelleen alusta. No miksi et sitten jatkanut pappina? No meillä papeilla on kovemmat säännöt kuin teillä tavallisilla seurakuntalaisilla. Mä tiedän, että Antero katui ja raskaasti. Mä jos joku sen tiedän. Pitkään sulla kuule, Maire, Anteron kanssa pinna kesti. Se oli sellainen iltatähti, pikkuisen pilalle passattu. Tuu tortsi, pellervo, tänne mun kainalle. Salli mun nauraa. Ha ha ha. Mitä ne ihmisetkin sanoisi, jos ero tulis? Jää ite, lähde vaan. Velekaa saat mukaas. Niin että en sitten lähtenyt. Mistähän sitä velakaa tuli? Perunakauppihat resus pitkin maakuntaa ja asuu reteesti hotellis. Ei koske mun reisuja. Jos seuraväki voisi nyt palata asiaan. Me uskomme ja luotamme, että ystävämme Antero on taivaallisen isämme. Äite! Aivan kun äite ei olisi kurkkinut tuolta koneesta. Isämme huomassa. Äite, se oli, en mä muuta uskokkaan. No niinpä tietysti. Mä oon Kale aina sanonut, että sun pitäisi olla tuo viinapullon kanssa vähän varovaani. Aivan kun mäkin olisin nähnyt jossain saman naaman. Jotain tuttua siinä ollut olevina. Olisiko ollut hautajaisissa? Nyt mulla on kyllä ihan pakko lähteä käymään pissulla. Mä tuun kans. Anterollahan oli toinenkin nainen, tai monesko nainen se sirkku nyt oli. Sanovat, että Antero istuu keittiös korvalappustereo pääs, kun Maireitki alakerras ja sirkku yläkerras. Minkä takia? No kun se halusi kuunnella rauhas formulaa. Ei kun, minkä takia ne naiset itki? No kun Antero ei osannut päättää. Että tietäisikö kaikesta vähän vai vähästä kaiken? Kun siinä oli jonkun aikaa mennyt, niin Antero tuli ja haki auton avaimet ja lähti. Sirkku lähti perhä, mutta Maire meni maata. Kaarina Kramsu? Kyllä. Eikö me näin sovittu? Jos et nyt sitten ihan varmasti halua siihen sitä kirkkoherraa. Minä olen nyt täällä yhden seurueen matkassa, ja minun tekisikin nyt mieli kysyä sinulta yhtä asiaa. Hetkinen, minä menen vähän etäämmälle puhumaan. Näin olisi ilman tuon tortstipellervon apua selvinnyt pois tuota pusikosta. Se tällä oksalla huiteli hyttysiä pois, kun mä olin pissulla. Että huis hais vaan. Sun värssys on runo oli ja luetut, jos mun liikekumppanin takapuolta liikalikeltä läiskit. No ei voisi vähempää kiinnostaa. Se huuti pöhheikössä ja mie meni nappuun. Mutta mitä jos veisattais? Mulla on tässä jo ääni sopivasti avoinna. Mä tiedän yhden Antero lempivirren. Eihän se nyt mitään hengenmiehiä ollut, mutta tästä se tykkäs. Mm.
Oi herra, jos mä matkamies maan, lopulla matka nähdä sun saan. Oi jos mä kerran näkisin. Lakeuden risti. Eipä näky. Lakeuden risti. Se on. Kyllä on Seinäjoen nähtävyydet hanskassa. Tämä lakeus on yksi riivatun risti, jota me pohjalaiset retuutamme niskassa. Vetipäs veisuu herkäksi, kun rupes nuo vakavamielisiä aatoksia pukkaamaan. No komiaa pitää olla, vaikka ei olisi värkiis varaakaan. Että ne ihmiset näkis. Eikä härmäläisestä voi koskaan tulla kauhavalasta, niin se vaan on. Ja mä pöhölö menin sitä istutuskonettakin takaamaan. Sun tilalla mä en puhuisi mitään. Mä olin takaamassa maakunnan suurinta perunapuimuria. Jaa, ja mä luulin, että sä olit vaan saama puolella. Minä toivoisin, että antaisitte vainajan leväteon rauhassa. Mutta minä kysyisin sellaista asiaa, että jos teillä sattuu venähtämään ilta täällä Seinäjoen seudulla, niin voisitteko heittää minut yksin ristiäisiin puolilta päivin? Minä voin kyllä maksaa kyydistä. No meillähän ei ole kiirus mihkään. Meillä on auto ja terhakka kuski. Sanot kuskille vaan koordinaatit, niin kyllä täältä pesy. Muistankos mä oikein, että me luvattiin mennä ristiäsi? Niinhän te taisitte päättää. Mun muistini mukaan pastoria piti lähteä kuskiksi. Mulla tuli kylläkin uni ennen kuin teillä seurat loppu. Pastori arvuutti ennen kuin lähti, että minkä niminen vauvasta on tulossa. Niin? Torsti Antero. Sehän on komia nimi. Mä sain sellaisen etiäisen, että kysyin, olisiko meidänkin hyvä tulla siihen nimenantotilaisuuteen. Ja pastori sanoi, että se voisi olla hyvä. Ja että oli asiaa jo selvittänyt. Niin, ja että luuli, että mulla sen takia tämä puku henkarilla olikin mukana. Jaa. Vai me mennään ristiäsi? No niitä ei ole hetken ollutkaan. Mikäs siinä on? Juhlat sen kun pysyy ja paranoo. Pistäpäs Topi puku päälles, kun sulla kerran sellainen on. Päivää vaan taloon. Terve Kaarina. Oletpa sinä hehkeän näköinen. Ja autokin on naista myöten. Vähän ollaan myöhässä, kun tuo minun seurueni piti niin monesti pysähtyä välillä. Tultiinkaan me väärään paikkaan. Kattokaa sä kuskine koordinaatit eräs oikein. Oikeassa paikassa ollaan. Minä taidankin mennä jo katsomaan lasta sisälle. Oletko sinä Torsti Pellervo? Minä olen Sirkku. Antero susta usein puhuu. Me ei olla taidettu vielä tavatakaan, Pentti, vaikka olen tainnut kuulla susta puhuttavan. Tämäpä yllätys. Voitko sä mitenkään antaa mulle anteeksi? No ei sinulla mitään anteeksi pyytelemistä ole. Elämässä nyt vaan tapahtuu joskus outoja käänteitä. Sen verran outoja käänteitä, että Kalekin meni sanattomaksi. Mehän tavattiin silloin viimeksi elokuussa.
Eikä se lapsi vaan ole. Vauva heräs. Pitää mennä nyt syöttämään. Saankos minä tulla katsomaan vauvaa? Sitä kuulemme tulossa mun kaima. No, ottakaa te muut vaikka kahvia, niin sillä aikaa kun torsti, siis tää tuleva torsti tankkaa. Eikö ole ihan Anteron näköinen? Niin mä ja Antero kirjoiteltiin pitkään keskenämme. Sä sanoit, että sillä ei ole kehenkään ollut semmoista suhdetta niin kuin suhun. Mutta ei se ikinä tullut mua kahtoa, vaikka monesti sitä tahoin. No ei se vaan saanut asiaksi. Joo, ihan saman näköinen kuin Antero valokuvassa. Ajatellaan, että melkein kuitenkin sain nähdä Antero. Ei Antero tehnyt itsemurhaa. Mutta sehän päästi autolla jokkeen niiden venetsialaisten aikana. Et tainnut tietää, että Anterolla oli sydämessä vikaa. Ei se mikään ruokamyrkytys ollut silloin niissä tansseissa, vaikka se niin väitti. No, vaikea kuvitella, että ihminen vetää käsijarrun pois päältä samalla hetkellä, kun saa sydäri. En ole kerrannut kertoa tätä muuta kuin poliiseille, mutta pikkutorsti lähti matkaan vähän turhankin rivakasti ja Anterolle tuli lähtö sitten siitä paikasta. Ja Antero luuli, että ei voi saada lapsia. Siinä kun könysin itteeni ulos, niin siinä se käsijarru sitten vapautui. Ja just tehdin autosta pihalle, kun se lähti liikkeelle jyrkänteeltä suoraan jokeen. Ja Antero siinä mukana. Syön vika. Ei se koskaan sanonut mitään semmosesta. Mä olin ainut, joka tiesin. Vannotti, etten saa kertoa kellekään. Ei poliisitkaan varmaan kertonut oikeaa kuolinsyytä edes omaisille. Kun sillä oli se avioeron harkinta-aika menossa ja Mairea nyt tuskin enää kiinnosti. Äiteensä kyllä saattoi aavistaa jotain. Hautajaisissa ihaili, kuinka oli kommea lähtö. Uudella mersulla suoraan jokkeen. Samalla hetkellä, kun ne ilotulitukset pärähti taivaalle täydellä voimalla. Äite, kuinka herreisä sekin tänne osaa tulla? Ja tuo mies, tuskin mun ikääni. Lentäjäthän pääsee nuorena eläkkeelle. Aikuinen mies ja kuljettaa tuollaista pölymoppia. Kuinka ne tänne osas tulla? Älä nyt, jos tuo hurtautti meistä vaikka vainun. Mitäs jos ne on mennyt kihloihin? Sekin tästä vielä puuttuus. Auer. Usko Evert Auer. Askun ei Auervaara. Kale. Nuffe, anna Paselille tässä ja sano hei. Usko antoikin mulle kuulkaa kunnolla kyyttiä viime yönä. Vai antoo oikein kyyrit? Kun on hookkani alla on vaan taivaskattona. Hookkani? Sinä meinataan, että... Aivan mahan pohjasta kouraasi kulkaa, kun se otti kierroksia. Sinä muistaa nurin, ei se oot hookan. Oi joi, lempi. Ja se syöksy. Lempikäisini, se oli et normaalt. Verlööt, kan jag assistanta. Mm? Du menet du kan hjälpa. Mm-hmm. Det var inte hooka, det var en hook vi såg förra natten. Men det var ett normalt flygplan jag flög. Vörstör, ja, lar. Se on kunnittava lempi ollut viimeinen hookin ohjaksissa. Kova kimma, jumala, pojat. Mä sanon, että se oli äiti. Mitä te siellä keskellä peltoa viime yönä kuppasitte? Ei ristin sielua lähimaillakaan. Olisitte nyt kierrellyt kyliä. Mistä sä tiesit, että me täällä ollaan? Eihän mä nyt tiennytkään. Olisitte vaan pysynyt siellä härmän nurkilla. No mutta kun se oli se pastori, joka meille... Et sunkaan sä vaan oo kuule nähnyt uutta sukulaista ennen mua. Mitä sukulaista? Eihän täällä on muita sukulaisia kuin sinä. Ja siinäkin on vähän liikaa.
Mairea nyt ei enää kai lasketa. Minä jo säikähdin, että muillekin on sanottu. Onnea nyt oikein paljon tuorelle mummalle. Taisitte vähän yllättyä, kun soittelin sieltä synnytyslaitokselta. Mä mitään yllättynyt. Kyllähän mä nyt sen aina tiesin, että Antero on mulle lapsenlapsen hommaa. Saisinko pyytää teidät nyt sisätiloihin, niin pidetään ne ristiäiset. Voi pojat sitä ilotulitusta. Oli tuo Sirkku vaan toista kuin Maire, taikka. Niin, täällähän ei tietenkään tarvitse naisista lukua pitää. Sirkku oikea äiti mun pojalle on. Ei se taida niin tärkeää olla, tietääkö vähän vai paljon, kunhan tietää, että elämä jatkuu. Kun on juhannus ja... Siis, joo. Niin tuota niin, pistepenä kyytiin vaan, se et sit. Vai suunnitelmat muut? No en minä ollut kyllä juhannus. No en minä ollut kyllä perunakauppoja. Otetaan suusit joo. Samalla hetkellä kun ne ilotulitukset pärähti taivaalle täydellä voimalla. Kiitos. Pisto. No nyt lähti. Saisiko pyytää teidät sisätiloihin, niin pidetään nyt ne hautaja. Jos mä matkaan, mies vaan. Seis. Seis. Ja tulee lujaa. Oi herra, jos hyvä. Kiitos. Vuoden vanhempi. Otetaan vielä kerran uudestaan. Sinä olette Kusti. Joo, niin sanoit. Minkä mä sanoin? Sä sanoit Kusti. Kuski. No sehän on sama. No niin. Hiljaisuus! Olkaa hyvä.